Mutta biisi arvostelu, joo, mulla on jäänyt edellisen biisi arvostelu editoimatta ja renderöimään. Ja juuri asemat. Otetaan tämä puhelin. Laitetaan tämä Bluetooth-kaiuti päälle. Ja tämä kuvio. Tuutut päälle. Tällä kertaa arvostellaan Lokon uusi biisi. Hey. Sen nimi on Hey O. En mä vielä halua, että tässä lähtee, kuunnelkaa. Mä annan niinku edellisen biisin arvostelu. Ei oo ennistiks kuunnella. Joo, sen pituinen se kappale. Ihan kiva kuulunen. Mä voin laittaa musiikki
Niin miten onkin nähdä näin sama syssyyn. Joo. Ja jos pelit valasin varovasti lattialle. Siis en mä nähdä saman kriittilaita, mut ei ole hyppi, mut no juuri, ja jepa biisi Lakolta sanoisin, no 4/5. Ep, 5/5. Juu. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, moi. Tässä näette Lakon se biisi, mitä mä arvostelin just äsken, niin laitetaan sama klippiin. Joo, toi musiikkivideo oli ihan ok. Annetaan kansille 5/5. Lakkoa sort räppää. Joo, parempi kuin meikäläinen. Mut ei tässä mitään. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, moi.